Moi, mä oon LPS Kukkara ja tuossa LPS Tjokotjos. Niin. Tää on sitten mun oma hahmo, mikä on se hahmo. Mut siis... Mä oon tuolla yötä ja mulla on asiavideo nyt tässä, että miksi mulla ei tullut paljon videoita, koska mä en oo jaksanut tehdä ja mulla on ollut tärkeitä asioita ja kesätöitä ja lapsenvahtitöitä ja ihan sama uimista. Nyt kyllä mä oon leikkinyt, mutta en oo kerännyt kuvata ja kaikkea, niin en oo vaan kerännyt kuvata. Ja ei jaksa käyttää Vivo-videoakaan, koska se lakaa nyt mulla ihan piirusti. Niin mulla on tullut vaan 2 semmoisia videoa joskus. Ja mullakaan ei ole tullut pitkäänkaan videoita. Paitsi äsken tehtiin just joku LPS. Ja mä kuvaan nyt mun tabletilla. Koska mun puhelin on korjaamassa. Siinä on kestänyt 2 vielä kuukauden. Niin, mut siis. Mä jatkan mun rämppäilyä. Siksi mulla ei ollut näin paljon videoa tullut pitkän aikaa. Nyt kello on... Apua. Mun äiti on aamuyhden asti. Kello on 22.18. Toi on mun tabletti. 22. Älkää näyttikö? Se muokkasit tänne. Niin, muokkasin. Älä tuu nyt siihen. Joo. Outo ihminen. Ai. Mä kuvaan nyt tän ihan tavallisella kameralla nyt. Siis puhelimen kameralla, videokameralla. Koska ei jaksa, siksi on nyt vähän huono laatu ja älä porkastele. Kiva kun tässä kulkee ihmisiä. Ei päästä mun siihen, mulla on niitä asioita. No joo, lol. Moi. Dekoraatio. Ai. Toi tarkoitti maitovettäjältä. Tuo oli dekoraatio. Mä niin hienostuttaa. Mut mä aion tehdä huomenna, kun pääsen kotiin, niin shut up. Ehkä. Tai sit mä teen Chocojoshin kanssa jonkun pienen sekoiluvideon. Ehkä. Ainakin hän on nyt varmaan sokerihumalassa. Outo. Shut up. Mut siis mä teen tähän. Moi! Hei, päästä mut mulla asiaa vielä. Ei nyt. Maito pääoma sokerihumalassa tai ES-pärinössä. Moikka ja hyvää yötä teille. Hyi! Moi! Moi! Nyt mä katkasin tämän.